Tänään se vihdoin starttaa, meidän Mimmien Lapin reissu. On aamupalat nassuun ja auton nokka kohti Lempäälää. Nappaan Alinan kyytiin juna-asemalta ja pienen polin kummastelun jälkeen päästään jatkaa matkaa kohti Keuruuta. Saadaan Karla Keuruulta kyytiin ja sitten päästään yhdessä jatkaa matkaa. Pysähdytään matkan verran Hirvassalmen ABC:lle buffettiin tankkaamaan vatsat täyteen. Ja tietty autolle polttoainetta myös, että päästään perille asti. Meiltä löytyi sen verran innokkaita kuskeja, että mä sain pysytellä siellä takapenkillä. Alina ja Karla halusi hoitaa tämän ajamisen ja mä olin kyllä ihan tyytyväinen tähän järjestelyyn, koska mä rakastan istua auton kyydissä. Ja mikäs muukaan kuin ruoka taas mielessä. Katsottiin sieltä Rovaniemen ruokapaikkoja ja arvottiin kotipizza ja torikebabin välillä, että kumpaan mennään ja päädyttiin sitten ekaan. Ajomatka sujui kyllä ihan supernopeasti ja ihme kyllä mä pysyin hereillä koko matkan ajan. Missä? Yli kilometrin päällä. Siis tuossa... Onko meillä kytkintä enää tämän reissun? 2 vuoden tauon jälkeen tuo pepperoni aurajuusto Kotsonen maistui ihan taivaalliselta. Sitten tultiinkin kämpille, missä nukuttiin eka yö ja siitä jatketaan huomenna.